palaa mun sisälläin. Se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkapallo kenttien superbonus. Tervetuloa seuraamaan kahden ottelun otteluennakkoa kahvila kulmaan. Pöydän äärestä löytyy päävalmentaja Niklas Vidjeskog sekä KPV-hyökkääjä Oke Akpoveta. Thanks for joining us, Oke. Yeah, how have you settled down in the team and Kokkola? It's been good. It's going quite as planned. I think I settled very well with the guys and my teammate also. Great guys. The first impression was good and I feel welcome with the guys. Thank you, that's nice to hear. KPV had a rough patch and you have been there to notch up the games. What do you think? Does this role suit you? It's been a tough season for the guys who was here before I came, and already I know that I'm coming to join the group also to struggle to win some games. And the last 3 weeks has been going good for me and also for the team, and I'm happy that it's always good when you join a new team and things start working well for you and the group. So it's a great feeling for me and also for the guys. I'm happy for the team's performance. Yes. So 3 weeks have gone past really well. Any thoughts for the upcoming week? You have two matches ahead of you. We had the schedule. So the games are a little bit short from each other, and this is where we need to be smart, take care of our bodies, and prepare mentally, which I think we're handling properly. And as a group, we want to take every game as one after the other. So we are not, of course, we know there are not so many games left, but we focus on one game each and. After that game, then we've moved to the next game, and this is how we've been handling properly. So, yeah, we're going to do good in the next couple of games. Thank you. Oh, okay, we have a few questions we got from our followers on social media. First off, we have a bit of a classic football question. Yeah. Messi or Ronaldo? I'm a fan of Ronaldo. Okay. Yeah. And why is that? I like him. I like the way he plays, and because back in the days I was playing as a winger, and he was always my idol. That I want to be like this guy, and so I like him from when I was young. Yes. The next question is: in what other countries have you played in before? I started from my home country, Nigeria, and I moved to Norway 2010. I was in Lillestrøm. And after a couple of months, I moved to Denmark, Brøndby, and I was there for four and a half years. And I moved to Sweden. So it's been Norway, Denmark, Sweden, Azerbaijan, Saudi Arabia, and now Finland. So five or six countries. Yes, that's a lot of countries. Yeah, it is. What do you like the most about Kokkola? To be honest, it's quite a small city compared to where I've lived before, and I bet it is. Yeah, I haven't seen so many people here around, but with my teammate, it feels like I'm home, because sometimes we go to eat together, we go coffee together, and it's an okay city, I think. I mean, not bigger than where I've lived before, but. Sometimes it's good to stay in a small city. It gives you more concentration in the sport you're doing. So I like that part. Yes, thank you for your answers. Okay. You're welcome. Jatketaan Nikkestä sitten eteenpäin. Voittajapisteitä on alkanut tulla KPV:lle tulemaan. Tämä varmasti miellyttää teitä. No, me ollaan tyytyväisiä siihen, että ollaan voitettu kaksi pelejä nyt vähän aikaa, ja siihen yhteen tasuriin.
ei olla ihan tyytyväisiä, mutta ihan niin kuin silleen hyvät kolme peliä on ollut ja tähdätä eteenpäin. Mistä tämä kurssin muutos sun mielestä johtuu? No se suurin syy ero on se vaan, että sä onnistut saamaan sen ensimmäisen voiton niin pitkästä aikaa. Sitten se on helpompi lähteä taas seuraavaan. Että ei ole niin ei ole radikaalia muutoksia. Mutta henkisellä puolella totta kai se saat voiton, saat jonkun tasurin, saat toisen voiton. Totta kai se on niin helpompi olla. Varmaan henkisellä puolella eniten. Joo. Löytyykö joukkueen tavoitetta loppukaudelle? Ei. Meillä on yksi ainut tavoite, se on aina seuraava peli. Eli meidän tavoite tällä hetkellä on voittaa Eiffi. Ja sen jälkeen laitetaan uusi tavoite niin kuin kohti Joensuuta. Se kuulostaa hyvältä tavoitteelta. Kaksi vieraspeliä tosiaan eessä. Miten valmistaudutaan siihen? No, totta kai se on optimaalinen tilanne, että pelata keskiviikkona Tammisaaressa ja lauantaina Joensuussa, että ei se optimaalinen tilanne, mut onneksi on niinku seura kumminkin niin hereillä tässä näin, että me mennään oikeastaan niinku yhdelle matkalle vaan, että mennään Tammisaari ja sit sieltä jatketaan Vierumäelle ja sieltä sitten kohti Joensuuta ja näin mennään. Yes. Entä voitko kertoa, onko kokoonpanossa jotain varmoja nimiä, ketä nähdään huomenna kentällä? No varmoja nimejä ei pysty vielä oikeastaan, niin kuin sanoin, jokainen varmaan pystyy aavistamaan, että ei siellä hirveitä muutoksia tule. Että jos saattaa olla yksi, kaksi pelaajaa, mutta ei niin kuin isoja muutoksia kumminkaan. Kyllä. Voitko vielä kertoa loukkaantumistilanteesta joukkueessa? No ei ole tällä hetkellä oikeastaan paranemaan päin, niin kuin ei olekaan ollut pitempi niin kuin pois. Jan Heinonen on pelikielossa tämä Eiffin peli. Muuten pitäisi olla periaatteessa nyt rupeaa olemaan niin kuin paranemaan päinkin niin kuin tiettyjen pelaajien osalta. Hyvä tilanne. Yes. Tack för intervjun. Kiitos haastattelusta Nikke ja Oke. KPV pelaa siis tällä viikolla kaksi vierasottelua. Huomenna Tammisaaressa Eiffiä vastaan kello 18.30 ja lauantaina kello 17 on Joensuussa vastassa Jippo. Molemmat ottelut näkyy myös kotisohvalle Ruutu Plussan kautta.